Varpaniemen tilalla jokainen päivä alkaa samalla tavalla. Katsotaan, mitä luonto on tänään antanut. Jokainen päivä tuo mukanaan uusia töitä. Yksi asia pysyy kuitenkin samana. Halu tehdä asiat mahdollisimman hyvin. Kyllä se on se yrittämisen vapaus ja into ja se, että saapi tuotettua kotimaista marjaa ihmisille. Ja niin, kyllähän tässä on niin sillä lailla, että tavallaan, että se puoli vuotta menee niin tämän asian tiimoilta täysin ja se luopi semmoista omaa vapautta tehdä asioita ja kehittää toimintaa ja talvella sitten ladata akkuja ja keksitään aina uusia ideoita ja näin poispäin. Että niin, kyllähän se on niin mahtava homma, että niin puoliso kanssa on tässä mukana ja yhdessä kehitetään ja tehdään. Että ja lapsetkin rupeaa olemaan jo sen ikäisiä, että niistä rupeaa jo iso apu olemaan ja huomaa, että ne nauttii siitä, että vanhemmat on kotona ja samalla ja voivat olla mukana siinä yhdessä tekemisessä. Ja joo, meidän Varpaniemen tilan ydin lähtökohta on mansikka, minkä ympärille on ruvettu kaikkea kehittelemään. Uutena on tullut tuo vadelma ja lisäksi hernettä. Ja nyt on tässä muutaman vuoden aikana tuo puoliso on ruvennut leikkokukkia viljelemään kanssa tässä ohella. Ja niiden ympärille on sitten kaikennäköistä kukkakurssia sun muuta kehitelty. Lisäksi meillä on tuo perinneriihi tässä, missä sitten järjestetään kaikennäköisiä tapahtumia kesän ja talven mittaan. Ja myös sitten tarkoituksena on jatkojalosteita tähän tulevaisuudessa enemmän. Tällä hetkellä meillä on hillo ja mehu. Tätä tilaa ei rakenneta yhden kesän aikana. Se rakentuu vuodesta toiseen päivä kerrallaan. Jotkut paikat syntyvät rakennuksista, toiset syntyvät ihmisistä. Varpaniemen tila huolella kasvatettu, sydämellä tehty.